No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä oon taas täällä mun tarinan kertomismestassa ja tänään on tullut jo käveltyä tässä en tiedä, varmaan kymmenen kilsaa jo ainakin on tullut käveltyä. Sujunut tänään toi käveleminen yllättävän hyvin, että ei ollut semmosia kipuja niin kuin yleensä, vähän erilaiset rytmiä ja mä sain nämä uudet kuulokkeet, niin mä oon vaan huomannut sen, että mä kävelen ihan erilaisella tavalla, kun mä kuuntelen jotain äänikirjaa paljon silleen rauhallisemmin ja silleen niin kuin silleen harkitummin. Tai sitten jos mä en kuuntele mitään tuossa taustalla, niin mä huomaan sen, että mä kävelen semmoisella oudolla semmoisella. No mä oon vähän semmoinen tietynlainen, mulla on vähän semmoinen tietynlainen jännitys aina päällä, niin se voi olla yksi vaikuttava tekijä sitten. Mut joo, mä oon kuunnellut tossa semmoista äänikirjaa, semmoisen ruotsalaisen jonkun jäpän kuin Tähti kirkas. Se on semmoinen science fiction teos käytännössä niinku, se on vähän niinku siitä, että mitä tapahtuu, kun infrastruktuurit oikeesti alkaa pettää sillä ja että mihin kaikkiin asioihin se voisi vaikuttaa. Se on vähän niinku semmoisen ihan selvästi semmoisen ihmisen, jolla on kaikenlaisia tämmöisiä kauhuskenaarioita niin kuin mielessä, semmoisen ahdistuneen nuoren mieshenkilön kirjoittama, tai en tiedä onko nuoren vai vähän vanhemman, mutta kuitenkin miehen kirjoittama niin kuin juttu niin kuin kaikenlaisista tämmöisistä kauhuskenaarioista, mitä voi käydä sitten. Ja sitten on semmoinen yksi hahmo, joka oli semmoinen, mä en tiedä, onko näitä hirveästi Suomessa, mutta kuitenkin semmoisia, jotka niinku valmistautuu just tämmöisiin niinku, maailmanloppuihin ja kaikkiin muihin silleen, että niillä on vitulliset ruokavarastot ja kaikki silleen semmoisia niinku maailmanloppuun valmistautujia käytännössä. No siis jänne juttu, kun te kelaatte niin tavallaan mä oon jo kertoa tästä ehkä jonkun tarinan nyt niin tämmöisestä maailmanloppuun valmistautujasta, mutta lähdetään liikkeelle vaikka siitä, että tämä tyyppi, joka harrasti tuommoista maailmanloppuun valmistautumista, niin yksi kaveri oli vaan, niin kuin, se oli harrastanut sitä jonkun aikaa ja se oli hallinnut itsellensä vaikka mitä, sillä oli kaikki niin kuin, sillä oli ihan vittu niin kuin kaikesta lähtien, sillä oli niin kuin kaasunaamarit ja tommoset nämä ydin niin kuin tämmöset ydintuhoalueet ja sitten niissä on sitä semmoista, miksi sitä sanotaan, sitten semmoista niin kuin säteilyä. Sillä oli semmoiset säteilypuvut ja kaikenlaista ruokaa oli ihan helvetisti ja se oli miettinyt silleen, että se oli jaotellut sen ruuat, että sillä oli sellaista ruokaa, joka toimisi vaikka sähköt menis, ja sitten sillä on sellaista ruokaa, joka toimii, jos sähköt on vielä päällä, mutta tulee jotain muuta, ei esimerkiksi olla vettä. Ja sille, kun sitten mietitte just tommosia tilanteita, niin suuri osa, tai no hirveästi ruokaa myynnissä, joka periaatteessa niin kuin luottaa täysin siihen infrastruktuuriin, kuinka kauan jotkut hedelmät säilyy, kuinka kauan jotkut vihannekset säilyy, tai kuinka kauan voitte miettiä, että joku liha säilyy. Että ette voi se valmistaa sitä mitenkään niin kuin ilman sitä infrastruktuuria, mikä se nyt sitten onkaan, sähkö ja vesi ja muut silleen, että voi tavallaan valmistaa. No tavallaan voihan sitä valmistaa niin kuin tulella ja muuta. Ehkä se tyyppi, joka olisi valmistautunut silleen, että mutta joka tapauksessa on niinku miettinyt kaikenlaisia semmoisia skenaarioita, että okei, mitä jos sähköt menis ja mitä jos menis niinku vesi ja muuta. Silloin oli semmoisia vesisäiliöitä, mihin se oli ottanut vettä silleen valmiiksi ja niin niitä oli siellä paljon ja sitten oli vaan se ongelma just, että kun vettäkään ei voi niinku ikuisuuksia tavallaan niin kuin säilyttää, että pilallehan se tavallaan menee, niin se oli ruvennut miettimään sitä, että miten se niin kuin järjestää sen paremmin. Ja se oli kuluttanut tähän kaikkeen tämmöiseen maailmanloppuun valmistautumiseen ja zombiapokalypseen, niin se oli kuluttanut siihen ihan vitusti aikaa. Ja se niin kuin usko hyvin hanakasti myös siihen, että jossain vaiheessa niin autoille ei voi enää tavallaan ajaa, että
että on niinku pakko liikkua tavallaan ilman mitään tämmösiä, että kun ydinvoimalat tsippaa ja sitten öljyteollisuus menee, öljyteollisuudelle tapahtuu jotain ja muut, niin sitten pitää olla hyvässä fyysisessä kunnossa ja sillä oli kaikenlaisia kuntoharjoituksia, mitä se teki ja se, niinku oli, se oli valmistautunut ihan huolella. Se oli valmistautunut jopa siihen, että maailmasta loppuu niinku tavallaan kaikki niinku luodit ja tämmöiset, se oli amerikkalainen, niin se oli valmistautunut silleen, että sillä oli jopa kaikenlaista erilaista aseistusta ja sitten ne oli niinku tota, ne oli niitä kavereita, jotka kans teki sitä, niin ne oli niinku vähän niinku koordinoitunut jo valmiiksi tällaista tilannetta varten sitten, että ne käsittiin vähän niinku silleen, että niitten ne kodit on vähän niinku semmosia headposteja sitten, että jos jollekin tulee jotain hätää tai jotain muuta, niin sitten ne voi lyöttäytyä yhteen ja sitten selvitä siitä maailman lopusta. Sitten oli semmoinen yksi kaveri, joka ei niinku harrastanut sitä niin paljon. Se oli menettänyt monta kaveria sen takia, koska se oli niin semmoinen tavalla paranoidinen, mutta se oli semmoinen yksi kaveri, joka ei harrastanut sitä niin paljon, mutta se kuitenkin niinku tiedosti tämän mahdollisuuden, että periaatteessa, koska kaikki on keinotekoisesti rakennettua, niin kaikki on mahdollista. Se niinku tiedosti sen, mutta se ei ollut niinku valmis niinku lähteä se ihan lähinnä sen takia, koska se kuului, siihen kuului niin paljon aikaa loppujen lopuksi sen takia, koska siihen meni kanssa aika paljon rahaa. Sitten se vaan otti semmoisen niinku tavallaan niinku kans niinku semmoisen puheeksi vaan sen kaverinsa kanssa semmoisen jutun, että oot sekin miettinyt, että tämmöiset yritykset, jotka myy jotain tämmöisiä tuotteita, niinku kaikki tämmöiset Alex Jones jäbät ja muut, niin oot sekin miettinyt, että mitä jos nää niinku itse asiassa keksii just tämmösiä visioita sulle sen takia, että ne sais myytyä sulle jotain. Että niinku, et ne käyttää sun mielikuvitusta tässä tavallaan hyödyksi. Sitten se kaveri oli silleen, no on se tietty mahdollista, mutta mitä sitten? Että niin, onhan se tietty mahdollista, kyllähän ne varmaan tekee silleen. Onhan tää bisnestä, kyllähän tälleen saa myytyä kaikenlaista. Tuskin mä olisin näitä ostanut ihan muuten vaan näitä kaikkia juttuja silleen valmiiksi. Sitten, joo. Ne olisi just siinä käymässä semmoista keskustelua. Sitten tulee sähkökatkos. Valot sammuu. Sen jääpä jääkaappi sammuu siinä vaiheessa. Sitten käynnistyy silloin joku ihme varageneraattori, jossa käynnistyy sieltä automaattisesti. Sitten jääpä on silleen, oota mä käyn sammuttaa ton generaattori, ei sen jääkaapin nyt välttämättä tarvii olla päällä, ei siellä ole edes mitään. Sitten se käy sammuttamassa sen sieltä. Se oli hyvä, kun tuossa kirjassa, mitä mä kuuntelin, tämmönen side note, niin siinä oli semmonen jääpä, joka oli hommannut jonkun, mikä se oli, jos oli joku inverteri tai joku semmonen, että se sai sen jääkaapin silti toimimaan aina sähkökatko aika niin kuin jollain akulla. Tällä generaattorilla, niin mä just mietin että no tosiasiassa, mitä mä itse olen tavallaan tajunnut, niin on just se, että et periaatteessa voit elää ilman jääkaappia, että et mä oon itse nyt niinku viilannut mun ruokavalio just siihen suuntaan, että et periaatteessa ei jääkaappia silleen tarvii, mutta voi olla niinku hyvä ajatus esimerkiksi, että mä tiedän, että on niinku sellaisia joitakin niinku. No mä oon viime aikoina ostanut semmosesta paikasta kuin Ekoteekki, niin siellä on semmosia jänniä semmosia mehuja, jotka ne on aika kalliita, mutta kaikki punajuurivehuja, porkkanamehuja ja tämmösiä, ne on aika hyvänlaatuisia ja mä uskon, että ne säilyy jonkun aikaa, niin voi olla hyvä, että on jotain semmosta tilannetta varten, että ei ole vettä ja sitten sitä tilannetta varten, että sun verensokeri laskee niin alas, että sä et pysty enää tavallaan toimimaan, koska mä oon kokeillut niitä semmosia 4 päivän syömättömyys, juomattomuusjuttuja, 3-4 päivää, niin mä oon tajunnut sen, että siinä vaiheessa on täysin mahdotonta niin kuin oikeasti niin kuin toimia, että ei pysty oikeasti tekemään yhtään mitään muuta kuin makaan silleen ja tuntuu, että tavallaan että kaikilta hävii niin kuin keskipiste ja pohja. kaikki vaan niinku sit tulee semmoinen hyvin semmoinen outo fiilis, kun sun verensokeri menee niin alas. Ja se voi olla yksi juttu, mitä kannattaa ajatella. Yksi idea, mikä mulle tuli siitä mieleen, niin on se, että jos teillä on pakasti ja siellä on tilaa, niin jotain muovisia juttuja niin tavallaan voi täyttää niinku vedellä ja sit niinku jäädyttää niinku semmoisiksi
niin kuin paloiksi käytännössä. Että sitten jos menee sähköt pidemmäksi aikaa, niin te saatte vettä sitten, joka on niin kuin, käytännössä se ei, niin kuin, se ei ole pilalla, koska jos se on jäässä, niin se ei niin kuin, siihen tule bakteereja. Ja sitten tota, se niin kuin sulaa sitten niin kuin, tavallaan itsestään. Että kannattaa miettiä tämmöistä. Mä en tiedä, että jos pakastimessa on enemmän juttuja, niin tekeekö se sitten sen, että se pakastin kuluttaa sitten niinku enemmän sähköä. Mä en siitä tiedä, mutta joka tapauksessa kannattaa miettiä tuollaista vaihtoehtoa. Ehkä se voi olla aika hyvä. Mutta joka tapauksessa, niin sitten yksi mitä kannattaa myös miettiä, sillä jäbällä oli just semmoinen, se oli järjestänyt tavallaan semmoisen niinku tilan sen himassa, että se ei niinku tavallaan pääse edes käsiksi niihin safkoihin, ellei ole silleen niinku oikeasti niinku tavallaan joku hätätilanne. Et se oli niinku aina välillä sit niinku, tää voi tehdä silleen, että sun ei tarvi hirveä niinku järjestelmällisesti suunnitella ja ostaa näitä juttuja. Vaan silleen, että jos sä saatut ostamaan jotain, josta sä et nyt et silleen tykkää, katot, että mikä on se niinku, kuinka kauan se säilyy, tai jos sulle tulee jostain ruuasta jotain, että sä et voi oikein syödä sitä välttämättä niin hyvin, tai sä tykkää sitä, niin jemmaa se ruoka jotenkin silleen, että sit sä voit semmoisessa tilanteessa, jossa sit ei oo, niin sitä voi olla kas joku semmonen ihan muu tilanne, voi olla, että rahat on loppu tai jotain muuta, niin sä voit sit on jotain backupia sitten. Mutta sitten mä oon tajunnut itse näistä kaikista tämmöistä backup-jutuista tai tämmöistä backup-ruokasysteemeistä, niin sen, että yleensä ne safkat, mitä tulee jemmattu, on niin huononlaatuisia, että sitten niinku tavallaan sit on ihan vitu huono olo yleensä, kun niitä sitten jossain vaiheessa joutuu syömään. Että melkein olisi parempi, kun ei olisi mitään ruokaa. En tiedä. Mutta joka tapauksessa, ne sitten keskusteli siinä, että hei, et oot sä ajatellut, että ehkä tää on vaan jotain bisnestä, että ehkä tää on tapa, jolla niinku yrittäjät ei ole mitenkään uutta, että yrittäjät pelottelee sua kaikella tapaa ja sitä kautta saa myytyä sulle kaikkea paskaa. Tää on ihan normaali itse asiassa nykymaailmassa. Se on vähän niin kuin tavallaan semmoista kiristämistä, mutta ei sitä kutsuta sellaiseksi. Sitten toinen sille, joo, kyllähän mä tietysti näen tämän pointin siinä, että tähän varmaan on aika paljon sellaista, mutta kyllä tässä mulle silti tulee tavallaan vähän turvallisempi olo. Ja sitten se on silleen, niin, vetos tunteisi. Ja sitten se toinen on silleen, niin. Ja sitten se toinen on silleen, no miksi sä sit pelkäät niin paljon? Ja sitten sillä vaiheessa sammuu niin kuin sähköt. Ja sitten toinen on silleen, just tämän takia. Sitten on silleen, no eihän tää nyt niin paha ole. Täältä meni vaan valot. Sut sammui joku jääkaappi. Saattaa tulla pikkusen kylmä, mutta onhan meillä talvivaatteet. Talvivaatteet ja silleen, ei nyt tänne nyt kuolla niinku siitä vaan. Mitäs ruokaa sulla on täällä? Se on siellä, no onhan täällä kaikenlaista, mulla on tälleen järjestetty. Se ottaa sieltä joku taskulampu ja vittu muuten pitää sanoa, että kun mä kävin tuossa kävelemässä, mulla oli selässä lataamassa läppäriä, semmonen akku just. Mä sen näytin teille semmoisen batteripänkin, jonka mä jossain vaiheessa ostin. Sen jälkeen, kun mä sen ostin, ei ollut yhtäkään sähkökatkoa. Mä muistan, viimeisin sähkökatko, mikä oli, niin se oli joskus 2 vuotta sitten. Mutta oli kyllä helvetin kylmä talvi silloin, että joo, voihan niitä olla, mutta kuitenkin niin. Aika harvinaisiahan noin ollut sitten, mutta etteikään kannata laskea aina sen varaa. Mut joo, niin sit se niin sattuu jonkun verran, kun oli niin painava toi reppu, niin sattuu jonkun verran tonne noin kantamukset, ei pitäisi noin paljon kantaa, mutta joo, eiköhän se jossain vaiheessa mene ohi. Niin sitten se sanoo sinne, että joo, että niin ei näe se, että niin kuin se kysyy siltä toiselta, että niin, että mitä ruokaa sulla tää sitten on. Ja sitten toinen kaivaa siinä vaiheessa yhdensä, ja silloin jotain, tossakin tarinassa oli se maailmanloppuun valmistautu, ja sitten se selitti hyvin seikkaperäisesti, että miten silloin melkein 100 taskulamppua se kotona ja kaikkea muuta tämmöistä. Niin,
niin tota, tosiasiassa niin joo, sit, no to, joo, kyllä varmaan kannattaa pitää jotain taskulamppuja ehkä, mutta niinku tosiasiassa, mä sanon tän teille ihan suoraan, niin periaatteessa te pystytte elämään ilman sähköä ihan ongelmitta ja niin kuin valaistus mielessä. Jos te nyt vaan sattuu olemaan niin kuin, tiedätkö, ikkunoita, niin, ei, niin kuin oikeasti niin täälläkin tällä hetkellä mä mietin just kaikki esimerkiksi näitä helvetin katuvaloja, mitä pidetään päällä ihan vittu koko ajan. Mä oon tällä hetkellä tämmöisessä paikassa, missä ei oo mitään valoa, mutta kyllä tää niin kuin näkee. Että pitää vaan syödä porkkanoita ja tää porkkanamehu, kyllä sit näkee. Mut sitten se ottaa se yhden niistä sadoista taskulampuista ja sitten ne menee sinne food stashiin sitten. Ja siellä on ihan vitusti kaikkea ja sit se on niinku jaotellut ne silleen, että tässä on nää, että jos menee sähköt ja tässä on nää, että jos ei mene sähköä, mutta tapahtuu jotain muut. Toinen just kysyisi, että no mitä vittua näillä pastoilla sitten esimerkiksi voi tehdä, jos mitä me täällä näillä pastoilla ja muilla tämmöisillä riisillä ja muilla, mitä sulla täällä on ihan helvetisti, niin mitä me näillä tehdään niin kuin tässä tilanteessa. Sitten se on sille, oota hetki, sitten kaivaa sieltä semmoisen spree-keittimen sille, me voidaan tehdä täällä. Ja sitten se on hyvä, kun ne on siinä sen kerrostaloasunnossa tai itse asiassa se ei varmaan asu kerrostaloasunnossa, mutta kuitenkin niin se kaivaa se spree-keittimen sieltä, me voidaan tehdä täällä jotain, otetaan tosta vähän jotain tämmöstä. Vähän vaan nyt sovelletaan, että eihän sitä tiedä, kuinka kauan tämä jatkuu. Toinen on silleen, ei tämä varmaan kauan jatku. Jos vaan odotettaisiin, niin voitaisiin sitten vaikka niinku syödä jotain ihan oikeeta. Onko sulla tuolla jääkaapissa mitään? Ja sitten toinen, ei siellä mitään ole. Ja sille on se, sitten avaa se ja kaveri sen sitten sellainen yksi salaatti. Tämä varmaan kannattaa syödä ennen kuin se menee pilalle. Ja sitten toinen sille, joo, laitetaan se tähän. Ja sitten sen jälkeen rupeaa retkeilemään siellä sen toisen asunnossa. Ja laittaa niitä taskulampuja silleen ympärissä silleen osoittamaan sitä niin kuin niiden leirinuotiota siihen, jonka ne sitten laittaa sillä keittimellä siihen. Ja sitten ne ottaa semmoisen kattilan siitä ja sitten laittaa siellä, käy hakemassa sieltä pakastimesta semmoisen niin kuin jäätyneen kalikan sellaisen niin kuin vettä käytännössä. No te voitte soveltaa, mutta jos laitatte esimerkiksi jonkin pakasterasia vaikka vettä, niin voihan se haljeta, mutta joka tapauksessa niin siinä on semmoinen puoli litraa tai mitä lieneekään, niin semmoinen vesikalikka niin, tai semmoinen jääkalikka käytännössä, niin sitten ne odottaa hetken aikaa ja sitten tiputtaa se siihen ja sitten ne laittaa ne safkat siitä tulemaan ja sitten juo vähän jotain teetä siinä sit samalla ja ottaa vähän pikkuleipiä siinä ja keskustelee sitten siitä tähtien valo sitten paistaa siitä sitten sinne asuntoon sisään. Ja sitten toinen on siinä silleen, oot sä kyllä helvetin fiksu jätkä, kun sä oot valmistautunut tämmösiä tilanteet varten, että ei mulla kotona ole mitään tämmösiä tilanteet varten, että varmaan jo kaikki leivät ihan homehtuneita siellä minun kotona, niin että voi vitsi, oot sä kyllä fiksu mies. Sitten toinen on silleen, niin, kyllähän sitä kannattaa tietty varautua, eihän te tietty varmaan kauan jatku. Ja sitten siinä vaiheessa rupeaa ulkoa kuuluu ihan vitusti jotain laukauksia, semmosia niinku aseiden niinku laukauksia, kun niinku vaan kuuluu ihan vitusti sieltä niinku kaduilta. Sitten toinen silleen, mitä vittua tää on? Sitten sen jälkeen ryntää siihen ikkunaan silleen ja spree-keitin keittää siinä taustalla sitten riisiä ja vähän viikunoita siinä seassa, niin sitten rupeaa vaan kuulua semmosia laukauksia. Sitten siellä näkyy, kun yksi zombi juoksee siinä kadulla ja sitten se juoksee tavallaan niinku perässä
joku tyypin perässä sille, joka vaan niinku tiedätkö tulittaa sitä semmoisen revolverillisiin, ja sanoi sille kaverille se maailmanloppu valmistautuu, ja hei, me tuon barbekeille huuda sille, että tulee tänne sisään, ettei päästä sitä zombia tänne sisään, mutta huuda tuolle jäbälle, että tulee tänne sisään, tuossa potentiaali. Ja sitten jäbä on silleen, okei, ja sitten avaa se parvekke ja sitten huutaa silleen, hei jäbä, ammus se zombi, mutta tuu tänne turvaan, meillä on ruokaa ja kaikkea muuta, me tarvitaan tänne tukea. Ja sitten se jäbä tähtää sitä zombia siitä, sitten vetää sitten liipasimasta, zombi lävähtää siihen ja silleen, ja Okei, mä tuun, ja sitten se juoksee sit siihen ovelle, ja sitten se siinä vaiheessa painaa sitä ovikelloa. No se ovikello ei tietenkään toimi, koska sähkökatko. Sitten se huutaa se kaveri, sitten ota mä tuun avaa se ove. Ja sitten kaveri sitten niinku ryntää sit siihen pihalle, ja sitten se ravane portaat alas, ja sitten se vetää se ove auki, ja sitten se sille, hei, tuu tänne turvaan, niin mitä helvettiä toi äsken oli? Mikä se otus oli? En mä tiedä niitä, että rupesi tulemaan viemäreistä ihan helvetisti. Yhtäkkiä niitä vaan, niin kun ne kaikki katuvalot sammu, niin aika hyvinhän tuolla näkee, mutta kun ne katuvalot jumalalta sammu, ja sitten toi tosiaan toi yö, kun toi tapahtuu, niin jumalalta, kun nuo katuvalot sammu, niin sen jälkeen niin viemäreistä rupesi kiipeämään tollaisia, onko teillä aseita tai jotain muuta, että me voitaisiin niinku puolustautua näitä vastaan. Sitten saattaa olla, mutta mennään nyt helvetti tonne ylös, ja sitten sen jälkeen ne kiipeää ne portaat sitten sinne sen jäbä asuntoon, ja sitten siinä vaiheessa se jäbä on just siellä asettelemassa kolmatta teekuppia ja vähän pikkuleipiä sitten semmoiselle pienelle teelautaselle, ja sitten riisi on siinä vaiheessa keittynyt, ja viikunatkin alkaa olla jo aika pehmeitä siellä keitin vedessä, niin se on siellä, että terve hei, että meillä olisi tämmöinen juhlaillallinen tässä, että mikä se oli se niin kuin zombi, jonka sä liistit siihen, että mikä ihme se oli? Jos äsken selitit tuossa kaverille, että niitä vaan rupesi tulemaan viemäreistä. Että en mä tiedä, mitä vittua täällä tapahtuu. Onneksi oli tää Remingtoni mukana. Ja sitten siinä vaiheessa ne istuu sit siihen porukassa ja silleen, Meidän on varmaan hyvä pysyä nyt täällä. Pitäisiköhän meidän kaikki varmaan nukkuu jo tällä hetkellä. Pitäisiköhän meidän informoida niin kuin näitä asukkaita, että meidän pitää jotenkin niin kuin tavallaan teljetä tää niin kuin tavallaan tän kerrostalo ovi, ettei tänne pääse ketään sisään, tai no zombeja, niin ei pääse tuonne porraskäytävään. Mitä siitäkin vittu seuraisi? Eihän nämä kerrostalo ovet, niin eihän nämä pidättele vittu mitään. No näin vuoksi täällä. Se voisi olla kyllä hyvä idea. Tai ehkä me laitetaan joku kyltti siihen, että huomio, täällä on, että ulkona on meneillään zombimaailman loppu, ja me teljettiin nyt tää tämmöisellä vanhalla, onko teillä jotain vanhaa sohvaa, niin voitaisiin vaikka niinku se laittaa siihen oveen eteen. Sitten se, no onhan tuossa toi sohva, mutta on se kyllä aika vittumainen raahata sitten siitä rappuja alas. Sitten se, no ei se nyt paha juttu, jos vaan otetaan se siitä ja sitten niin kuin jotenkin vaan teljetään se ovi sitten siitä, ettei niitä zombeja pääse tähän. Ja sitten mennään tuohon partsille, niin onko teillä niitä aseita? Sitten se on sille, no onhan meillä tässä tämmönen, miksikä sitä sanotaan, single, tämmönen siviili, tämmönen niinku AR-15, tässä löytyy se, avaa se vaatekaapi, siellä roikkuu semmonen AR-15, semmonen single, ei ole niinku tämmönen full automaattiminen, se on semmonen siviiliversio, onhan tää tässä on näitä panoksia, sit se kysyy, että paljon sulla on niitä panoksia, sit se on se, no tähän on 2000, ja sit se on se, 2000, sit se on se, joo, 2000, ja sitten
joo, täällä on tätä kaliberi, mikä menee varmaan tuohon sulle revolveriin. Tässä on 400 näitä panoksia. Ja sitten se on, että sä oot vittu valmistautunut tähän. Ja sitten totta helvetissä mä oon valmistautunut tähän. Käyt säkin siinä valmistautumisfoorumilla, niin kuin, että miten, että onko tämä joku mukaan joku yhteen sattuma, että sä satuit tähän. No kyllähän mä siellä käyn, mutta en mä kyllä ole tiennyt, että tässä näin lähellä asuu joku muu tämmöinen sekopää. Ja sitten se on siellä, no voi helvettiläinen. Ja sitten siinä vaiheessa niin ne nappaa siitä sitten AR-15 ja yökiikarit ja tota noin, nämä juomareput ja kaikki muut varusteet ja taktiset radiot ja muut tämmöiset radiopuhelimet ja muut messiin. Ja sitten siinä vaiheessa sitten tota yksi niistä jäbistä jää sitten passiin siihen partsille. Tähän alkaa kuulostaa melkein tyypillisestä suomalaisten nistien illalta, missä tavallaan se nistioperaatio se on niin kuin tietynlainen semmoinen sotilasoperaatio. Mut joo, niin tosiaan. Mutta joo, eiköhän tämä tarina ollut tässä. Tämä oli vähän tämmöinen tietynlainen aloitus. Mä halusin tuoda tähän vähän semmoista tietynlaista huumoria, mutta sitten toisaalta niin kertoa sen silleen, niin että tämmöisiä tilanteita voisi oikeasti käydä, mutta sitten lisätä siihen vähän jotain fiktiivistä silleen. Ja innoittajana toimi siis tämä joku... Mikä vittu tämä oli tämä ruotsalaisen kirjailijan nimi? Mä toin sitten noin hankalia noin ruotsalaiset nimet, mutta... Oliko se joku Lars tai jotain, niin hänen semmoinen kirjansa kuin Tähtikirkas. Se on ilmeisesti joku kolmiosainen semmoinen science fiction kirjasarja siitä, että käytännössä se on semmoinen tietynlainen yhteiskunnan dekonstruktio ja periaatteessa niin kuin käsittelee just näiden sähköverkkoja ja vesiverkkoja ja näiden kaikkien niin kuin tämmöisiä haavoittuvuutta ehkä, ja sitten siinä on semmoisia mielenkiintoisia hahmoja, ja siinä hypitään eri hahmojen välillä, ja sitten mä ajattelen, että okei, mitä jos mä kertoisin tästä niin kuin oman versioni, että silleen, että nyt mulla on tää mun taktinen varustus käytännössä tähän mun tarinan kertomiseen, että mulla on tää läppäri tuolla mun repussa ja sitten mulla on nämä kuulokkeet ja sitten mulla on tää mikrofoni ja kohta mä saan mun taktiset vaatteet kanssa. Ne ei nyt kovin taktisia, ne on kyllä ihan tavallisia, mutta just semmosia vaatteet, jotka niinku sopii tähän, että sille. Että jos te haluatte itse tehdä jotain tämmöstä outdoor niinku tarinan kerrontaa, niin tuossa on aika hyvä setti just, että niinku, et tarvitte suunnilleen jonkun mikrofonin ja sitten jonkun laitteen, jonka avulta voitte kuunnella just kaikki äänikirjoja niin kuin siinä aikana, kun teette kerron niitä tarinoita. Ja sitten niin kuin käytännössä vaan käytätte toisten kirjailijoiden niin kuin tämmösiä niin kuin juttuja sitten omien tarinoiden innoittamana. Ja sitten voitte löytää hyviä semmosia tarinankertomispaikkoja, jotka on vähän kauempaan sivilisaatiosta, mutta silleen. Tästä voisi tulla vaikka joku movement tai semmoinen niin kuin harrastus, että sit ihmiset voisi uppailla näitä YouTubea ja näitä ei ole tarkoitus olla mitenkään niin kuin täydellisiä, mutta sitten hauskaa. Ja sitten näistä voisi kehittää pidemmälle sitten vaikka kotona sitten kirjoittamalla ja esimerkiksi tuo puhe kirjoittamalla ja tai ehkä kertomalla videokamerankin edes niin kuin näitä kaikkia storeja, niin mistä sitten tietää näistä. Voi syntyä vaikka elokuvia tai jotain muuta. Mut yleensä isot asiat alkaa aika pienestä ja sille. Ja sitten saa saman liikuntaa tosi kivasti. Mä oon keksinyt tämmöisen jutun, että voi yhdistää liikunnan ja sitten tämmöisen luovuuden, mutta joo, eiköhän tää ollut tässä. Kiitos, että katselitte. Mä en ihan vielä tiedä, että kerroks mä vielä toisen tarinan tänään, mutta kiitos.